Tervetuloa kuminauhajumpan pariin. Tänään tehdään siis kuminauhalla tuolijumppaa, pikkasen ehkä jotain seisomaan nousua tai muuta, mutta pääsääntöisesti tehdään istuen. Tarvitte siitä itsellenne tämmöisen lyhyen lenkkikuminauhan, siitä tämmöisen pidemmän avoimen kuminauhan. Ja värit meni niin, että vihreä oli kaikista rankin, punainen on sitten keskivahva ja keltainen on kevyt. Eli valitkaa rauhassa itsellenne kuminauha ja molempia yksi kappale, eli yksi lenkki ja yksi pitkä. Ja sitten kohta jatketaan. Tässä on noin 30 sekuntia aikaa valita itselleen kuminauha. No niin, hyvä. Ja nyt kun olette saanut kuminauhaa itselleen, niin lähdetään lämmittelemään. Aloitetaan ensin lämmittely ilman kuminauhaa, mutta kohta sitten siirrytään kuminauhan harjoitteisiin. Laitetaan kädet alas rennoiksi ja aloitetaan pyörittämällä hartioita ympäri. Lähdetään isoa pyöritystä, hartiat pyörii niin isosti kuin pystyy. Kädet roikkuu rentona siellä sivuilla. Ei koukistella kyynärpäitä, vaan pidetään kädet suorina siellä. Ja toiseen suuntaan. Kerran vielä. Hyvä. Lasketaan kädet rennoiksi alas. Lähdetään sivutaivutukseen. Sormenpäätä kohti lattiaa. Sivusuunnassa taivutatte. Huomioitkaa, että ette taivuta eteenpäin, eli ette kumarru, vaan pelkästään siellä sivusuunnassa niin pitkälle kuin menee. Ei tarvi osua lattiaa asti, vaan just niin pitkälle kuin teillä kyljet antaa myöten. Oma rauhallinen tahti. Jalkoja voi vähän pitää enemmän auki, jos tuntuu siltä, että meinaisi muuten tipahtaa sieltä tuolilta, eli vähän istumatasapaino horjuu. Kova jalkoja tälle leveälle, niin sitten pysyy paremmin tuolilla. Kerran vielä puolelta toiselle. Hyvä. Seuraavaksi lähdetään sitten soutamaan. Avataan pikkasen jalkoja. Lähdetään ottaa edestä veto ja taakse. Lapaluut yhteen. Edestä ja takaa. Just noin. Keskittykää siihen, että tulee lonkasta se kumarrus. Selkä on vähän pyöreänä, mutta enemmän sitä kumarrusliikettä sieltä lonkista. Just noin. Kolme kertaa vielä. Hyvä. Noin. Avataan pikkasen lisää jalkoja. Otetaan hetken venytys sinne sisäreisille. Laitetaan kädet polvien sisäreunalle. Työnnetään polvia vähän kauemmas toisistaan, niin että venytys tuntuu siellä sisäreisissä. Kaksi, yksi ja tauko. Jätetään vielä jalat tälleen auki. Ja lähdetään seuraavaksi tekemään kumarruksia kohti lattiaa. Eli niin pitkälle kumarrutaan alaspäin kun pääsette, kädet kohti lattiaa. Ja kun liike pysähtyy, niin rauhassa takaisin ylös. Ja sama juttu uudestaan. Vielä muutama kerta. Ja huolehtikaa, että teillä on hyvin jalat siellä tai polvet auki, niin antaa teille tilaa mennä, ettei törmää sinne polviin tai reisiin siinä kumarruksessa. Kerran vielä. Sittenkin jäädään ala-asentoon. Lattiat, kädet kohti lattiaa. Lähdetään avaamaan kättä ylös kohti kattoa puolelta toista.
vuorotellen. Hyvä. Ja sieltä rauhassa. Noin. Vähän saatiin sitten liikettä sinne rintakehään ja selkään ja sitä kautta myös muuallakin kehoon. Otetaan seuraavaksi sormet olkapäille. Lähdetään pyörittää kyynärpäillä niin isoja ympyröitä kuin pystyy. Kyynärpäät maalaan isoa ympyrää. Sitten vaihdetaan pyörityssuuntaa. Toiseen suuntaan pyöritys. Hyvä. Pikkuravistelut käsillä. Siirrytään tekemään pari olkapäätä vähän verryttelevää harjoitusta. Laitetaan käsi tänne sivulle, olkavarsi suoraan sivulle. Käsi pyörii siinä olkavarren ympärillä. Ylös ja alas, just niin pitkälle kuin menee. Kaikista tärkeintä on keskittyä siihen, että tämä olkavarsi ei lähde laskemaan tai nousemaan mihinkään suuntaan, vaan se pysyisi mahdollisimman paikallaan tonne sivusuuntaan. Pari kertaa vielä, sit vaihtaa kättä. Ja puolen vaihto. Sama toisella puolella. Rutina ja paukku kuuluu osioon. Se vaan meinaa, että liike menee perille sinne oikeaan paikkaan. Niveltä voitelemaan. Kerran vielä. Hyvä. Ja pieni ravistelu. Siirrytään seuraavaksi tuolin etureunalle istumaan. Herätellään vähän vatsalihaksia. Laitetaan kädet ristiin rintakehälle. Lähdetään pyöristämään alaselkää, kaatumaan kohti selkänojaa. Ja kun selkä hipasee selkänojaa, noustaankin ylös. Hyvä. Ja mitä edempänä te olette siinä tuolilla, sen rankempi on se liikekin. Eli huomioikaa se sitten siinä. Eli mitä kauempana te olette selkänojasta, niin sitä pidempi matka teillä on liikuttavana sinne taaksepäin. Hyvä. Selkää pyöreäksi ja selkää suoraksi. Vielä pari kertaa. Ja yksi vielä. Hyvä. Noin. Vähän herätettiin vatsalihaksia. Siirrytään seuraavaan vatsalisharjoitteeseen. Eli selkä lähelle selkänojaa, selkä pyöreäksi, jalat suoraksi, vähän tuolialta käsiltä kiinni ja tehdään uintipotkuja. Eli suorilla jaloilla potkutellaan pientä edestakasta liikettä. Selkä irti selkänojasta, alaselkä pyöreänä. Aina kun tehdään vatsalihaksia, niin tärkeintä on keskittyä, että alaselkä on vähän pyöreänä tai että sen asento vaihtuisi pyöreästä suoraksi ja päinvastoin. Eli että sinne tulee sitä liikettä sinne vatsalihaksille tuotettavaksi. Vielä 10 sekuntia. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1 ja tauko. Hyvä. Otetaan vielä yksi pieni harjoite tähän selkeä vesihörppyyn. Laitetaan jalat yhteen. Laitetaan sinne sormet olkapäille ja kyynärpäät eteen. Lähdetään avaamaan lonkkia ja käsiä samanaikaisesti. Eli pompun kautta auki ja kiinni. Keskittykää siinä, että sääri on kohti suoraa lattiaa, ettei jalkaterä mene ikään kuin liikkeessä etumatkaa ja polvi sitten tule perässä. Tarkoitus olisi, että koko jalka menee samaa tahtia samassa suunnassa edestakaisin. Vielä 5. 1, 2, 3, 4, 5. Hyvä. Sitten pieni vesihörppy ja kohta jatketaan.
Seuraavaksi voittekin ottaa sitten kuminauhan. Eli kuminauha sinne. Pieni kuminauha sinne nilkkojen korkeudelle. Sitten seuraavaksi me noustaakin seisomaan. Eli aloitetaan pikkasen edestakaisella seisomaharjoitteella. Kävellään tuolin edessä edestakaisin. Eli kun vastusnauha on siellä nilkoissa, tärkeintä on, että se on pikkasen koko ajan tiukkana. Vähän polviin koukkua, peppua taakse ja lähdetään tekemään tämmöistä pari askelta edestakaisin siinä tuoli edellä. Eli ei lähdetä kävelemään pitkiä matkoja, vaan vähän siinä tuoli edessä töpötellään. Vastusnauha koko ajan tiukkana jalkojen välissä. Vähän tämmöistä pingviinikävelyä. Ja tarkoitus on, että askeleet on tosi pieniä. Silloin kun jalka nousee lattiasta, niin silloin keholla on se kovin työ siinä pideltävänä vastusnauhan kanssa. Kerran vielä edestakas. Ja istumaan. Hyvä. Nyt on vähän jalkoja jo lämmitelty tulevaan. Nostetaan seuraavaksi vastusnauha tuonne polvien korkeudelle. Eli lähdetään tekemään simpukka-avausta. Jalkatelat yhteen, polvet auki ja lähdette avaamaan niin auki jalkoja kuin suinkin saatte. Jos tuntuu siltä, että vastusnauha lähtee pyörimään, niin voi pikkasen laittaa sormia tähän eteen. Se ei pääse sitten vyörymään sieltä kohti lonkkia. Rauhassa auki ja rauhassa kiinni. Ei anneta sen kuminauhan lyödä meidän polvia yhteen ja voittaa meidän lihaksia, vaan hallitaan sitä liikettä koko matka. Ja niin auki aina kun suinkin saatte. Tärkeintä on se, että itse tuotatte sitä liikettä sinne lonkkien avaamiseksi. 2 kertaa vielä. Hyvä. Seuraavaksi lähdetään tekemään kuminauhalla 1 jalka kerrallaan jalan avausta. Laitetaan toinen käsi tuohon paikallaan olevan polven päälle. Ja 1 jalka kerrallaan, eli valitaan se jalka millä aloitetaan ja lähdetään tekemään auki kiinni liikettä. Ja tässä on myös tärkeää se, ettei se sääri lähde kääntymään, ettei jalka käänny ikään kuin etumatkaa, vaan menee samaa tahtia polven ja lonkan kanssa sinne auki asentoon. Vartalolinja koko ajan eteenpäin, eli ei sitten käännytä mukana sinne jalan kanssa. 5 kertaa vielä. 4, 5. Jätetään 5 sekunniksi auki ja ilmaan. 5, 4, 3, 2, 1. Ja puolen vaihto. Hyvä. Sama juttu toisella ja just niin auki viette sen jalan kun menee. Ei ole kilpailu, niin jokaisella on omat liikkuvuudet ja sen mukaan mennään. 2 vielä. Ja sitten pito. 5, 4, 3, 2, 1 ja tauko. Hyvä. Seuraavaksi lähdetään vyörittämään sitä kuminauhaa sinne alaspäin. Nyt se tulee sinne jalkapohjan alle niin, että toinen puoli on jalkapohjan alla ja toinen puoli on siellä kantapään ympärillä, nilkan ympärillä. Varpaat pystyy, kantapää maahan, kuminauha siellä jalkapohjan alla. Ja se missä se on siellä nilkan ympärillä pyöräytettynä, se käy siinä jalan vierellä ja tuolin alle. Niin pitkälle menee tuoli alle. Pääsee jalka koko ajan ilmassa. Edestakas. Eli nyt tehdään sitä takareittä siellä, koukistavan jalan takareittä. Toinen jalka pysyy paikallaan pitää kuminauhaa aloillaan. Vielä 3 kertaa. 3. Ja jalka taakse ja ilmaan 10 sekunnin pito. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1 ja tauko. Hyvä. Jätetään kuminauhat samoin päin.
Viedään se äsken edessä ollut tukijalka, se missä kuminauha on jalkapohjan alla. Viedään se tonne tuolin jalkaa vasten, niin että varpaat on maassa ja kantapää pystyssä. Ja nyt taas se, mikä on siinä nilkan ympärillä oleva puoli, niin siitä se lähtee nostamaan pikkasen jalkaa irti penkistä, eli lonkkaa vähän koukkuu ja polvi suoraksi ja rauhassa koukkuu. Just näin. Nyt tehdään sitä etureittä sieltä jalasta. Tärkeää on pitää pikkasen koko ajan sitä lonkkaa ilmassa niin, että se pysyy paikallaan se reisi, ettei se liike sitten valahda sinne niin, että jalkapohja koskisi maahan. Eli koko ajan pikkasen ilmassa sitä jalkaa päästään ojentaa ja koukistaa polvea kunnolla. 2 kertaa vielä. Ja sitten ylös 10 sekunnin pito polvi suoraksi. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Ja hyvin meni. Tauon paikka. Nyt päästään vaihtaa kuminauhan päittäin, eli puolen vaihto. Tukijalka vaihtuu ja tekevä jalka vaihtuu. Ja sama juttu nyt kuin äskenkin, eli tukijalka eteen, se on se missä se kuminauha on siellä jalkapohjan ympärillä. Se tulee sinne eteen kantapään maahan, varpaat pystyyn. Ja sitten liikettä tekevä jalka käy siinä vierellä ja menee tuolin alle. Vielä 3 kertaa. 1, 2, 3. Ja taakse pito. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Ja tauko. Hyvä. Siirretään taas tukijalka sinne taakse. Varpaat pystyyn, kantapää tuolin jalkaa vasten. Pieni korotus sieltä jalasta niin, että reisi pysyy ilmassa. Ja polven ojennuksia. Vielä 4. Ja viimeinen 10 sekunnin pito. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1 ja tauko. Hieno juttu. Hyvä. Hei, seuraavaksi pyöräytetään niin, että kuminauhat on siellä jalkapohjien ympärillä molemmin puolin. Eli jalkapohjien ympäri menee kuminauhat molemmissa jaloissa. Otetaan takakeno, hyvä kunnon takakeno. Lantiota mahdollisimman suoraksi. Semmonen mahdollisimman vaakasuora makuasento siitä tuolista, löhöasento. Otetaan tuoli alta kiinni. Nostetaan pikkasen jalkoja irti lattiasta silleen, että ne on pari senttiä irti lattiasta. Lähdetään avaamaan ja viemään jalkoja yhteen. Auki ja kiinni. Just noin suorana, polvet lähellä lattiaa, kantapäät. Auki ja kiinni. Pitäis tuntua siellä reiden sivussa tai pakaran alueella. Tai sekä että. Vielä 4 kertaa. Ja sitten 5 sekunnin pito auki. 5, 4, 3, 2, 1 ja tauko. Hyvä, tosi hyvä. Hei, nyt on hyvä hetki ottaa pikkuherppy vettä. Kohta jatketaan vielä tällä pikkukuminauhalla pari harjoitetta ja sitten otetaan pitkä kuminauha loppuun. Loppujumpaa jakso. Hyvä. Sitten kun olette saanut juotua, niin jätetään kuminauha sinne nilkkojen kohtaan, tai siis jalkapohjien ympärille samaan kohtaan kuin aikaisemminkin. Laitetaan
Taas jalat sinne vähän etupuolelle. Otetaan takanoja. Kunnolla nojataan sinne tuoliin. Toinen jalka pysyy maassa ja toinen lähtee nostaa ylös. Ja vuoronvaihto. Polvea niin ylös kuin suinkin saatte. Toinen jalka aina sen ajan maassa. Eli kantapää maassa ja toinen nostaa. Vuorotellen. Vielä 3 molemmilla jaloilla. Ja 3. Hyvä. Hyvä. Noin. Loppuun sitten otetaan vielä niin, että nostetaan kuminauha sinne polvien yläpuolelle viimeisen kerran ja lähdetään tekemään seisomaan nousuja ja tehdään 5 seisomaan nousua niin, että tehdään ensiksi 5, sitten tehdään 5 sekunnin kyykkypito, eli pysytään kyykyssä paikallaan 5 sekuntia ja sitten tehdään taas 5 seisomaan nousua. Pidetään koko ajan kuminauha tässä polvien ympärillä, otetaan hyvä lantionlevyinen ote, kun lähdetään tekemään kyykkyjä ja sitten mennään. Keskitytään siihen, että polvet pysyy paikallaan koko liikkeenä. Ja kädet voi laittaa rintakehälle, jos ei keksi muuta paikkaa. Tai voi pitää täällä sivuilla, mutta ei saa ottaa tukea polvista. Sitten tehdään. Neljä. 5. Ja 5 sekunnin kyykkypito. 5, 4, 3, 2, 1 ja 5 kyykkyä. 1, 2, 3, 4 ja 5. Hyvä. Sitten voi istahtaa alas. Oikein hyvä. Seuraavaksi voidaan luopua tästä vastusnauhasta. Laitetaan se tuohon vierelle johonkin selkänojalle lattialle johonkin pois, ettei ole tiellä sitten enää. Otetaan seuraavaksi tää pitkä kuminauha, mikä teillä oli siinä valittuna jo, ja tehdään sillä sitten loput harjoitteet. Aloitetaan sillä, että laitatte sen tähän teidän polvien päälle, niin se on aika hyvä pituus tälle kuminauhalle ensimmäiseen harjoitukseen. Toinen lähtee nostamaan kättä ylös niin pitkälle kuin nousee. Eli sieltä se käsi nousee ylöspäin. Kolme kertaa vielä. Hyvä. Ja puolen vaihto. Toisen puolen vuoro. Ja 2 jäljellä tällä puolella. Hyvä. Pikku ravistelu käsille ensin. Jes. Siirrytään sitten tekemään yläselän harjoitteita. Kädet suoraksi eteen. Kuminauha on sen mittainen, kun suorat kädet antaa. Ja lähdetään vetämään lapaluita yhteen, käsiä sivulle. Just näin. Ja rintakehää ulospäin samalla, kun vedetään käsiä taakse. Saadaan vähän lapaluiden lisää voimaa. Voi tuntua toki siellä olkapäissäkin, nekin tekee töitä. 2 kertaa vielä. Ja tauko. Hyvä. Hetken hengähdys. Itsellä tuntuu jo edellispäivän jumpat pikkasen käsivarsissa. Niin. Ei ole palautunut ihan täysin, mutta ei se haittaa. Tehdään siitä. Hyvä. Seuraavaksi tehdään ojentajalihaksia, eli käsien ojentajia. Laitetaan kädet tähän suurin piirtein kainalon kohdalle, sen levyinen ote. Valitaan ensin kummalla kädellä tehdään, niin toinen käsi pysyy paikallaan ja tekevä käsi ojentaa käden tonne sivulle, kyynärpää suoraksi ja kyynärpää koukkuun. Eli edes takas kyynärpään ojennusta.
3 vielä. Hyvä. Ja puolen vaihto. Ja jos tuntuu liian helpolta, voi ottaa lyhyemmäksi sen kuminauhan ja sillä sitten tehdä. Tai päinvastoin, jos on liian vaikea, niin vähän pidentää sitä kuminauhaa. Vielä 3. Ja 3. Hyvä. Huhhuh. Noniin. Seuraavaksi pyörätetään kuminauha tonne jalkapohjien alle. Laitetaan silleen, että se on suurin piirtein keskellä siellä jalkapohjien alla ja molemmilla puolilla on yhtä paljon tätä kuminauhan pituutta jäljellä. Laitetaan kantapäät maahan, jalat suoraksi. Keskitytään siihen, että kuminauha olisi siellä jalkapohjien keskiosan paikkeilla, mieluumminkin siellä varpaiden puolella, koska ettei se sitten vahingossa sieltä nouse ja lävähdä kasvoihin, niin se olisi ikävää. Mutta otetaan hyvä ryhdikäs istuma-asento, kantapäät maassa, istutaan tuolin etureunalla ja lähdetään vetämään käsiä taakse, niin kuin soutuliikkeen merkeissä. Eli kyynärpäät taakse ja kuminauha venyy. Käsivarret on siellä kuminauhan suuntaisesti, eli kuminauhan jatkeena ikään kuin käsivarsien suunta. Ei vedetä käsivarsia tonne alaspäin, vaan pidetään huoli, että käsivarret ja sormet on sinne samaan suuntaan kuin kuminauha on. Vetosuunta oikein. 2 kertaa vielä. Hyvä. Ja sitten voidaan viedä jalat koukkuu, kuminauha edelleen siellä jalkojen alla. Siirrytään tekemään hauiskääntöjä. Itse otan pari kertaa kierrosta tänne käsien ympärille, niin tulee jotakin vastusta. Ja lähdetään sitten koukistamaan käsiä ja laskemaan alas. Olkavarret on siellä kainaloissa kiinni, eli ne on siellä paikallaan. Pelkkä kyynärpää koukistuu ja kuminauha nousee ylös. Vielä 5. Ja viimeinen. 5. Hyvä. Noin. Tehdään vielä 1 harjoite kuminauhoilla. Sitten seirrätäänkin ne pois ja siirrytään loppuvenyttelyyn. Laitetaan kuminauha tonne selän taakse, niin että kuminauha tulee tuolta kainaloista ulos. Otetaan sitä kainaloa ihan tyvestä kiinni. Ja lähdetään sitten työntämään käsiä eteenpäin ja lopussa kämmenet yhteen. Eli kädet eteenpäin ja kämmenet vastakkain. Kädet taakse ja kädet eteen. Kämmenet osuu yhteen aina edessä. Rintakehä vähän rottingilla. Työnnätte rintakehää vähän ulospäin, niin saatte pidemmän työnnön sieltä käsilihaksista aikaiseksi. Vielä 4. Ja viimeinen. Ja 4. Hyvä. Ei muuta kuin pitkä pätkä kuminauhaa sivuun ja siirrytään loppuvenyt. Ottakaa pieni hörppy vettä tässä kohtaa, jos tuntuu siltä, nimittäin sit venytellään. Hyvä. Lähdetään venyttelemään. Laitetaan toinen jalka suoraksi, toinen koukkuu. Kuurotetaan suorana olevaa jalkaa kohti. Huomioikaa se, että jos jotain venytystä tai kipua tuntuu sen pohkeen seudulla, niin se on todennäköisesti sitten ischiashermoa, mikä siellä kiristää. Niin laittakaa nilkkaa vähän suoraksi ja toivotaan sitten, että se siitä vähän se kiristys vähenee. Hakareiden paikkeilla pitäisi tämän venytyksen tuntua. Ja siirrytään sitten venyttää toista puolta, eli toinen jalka suoraksi, nilkkaa vähän suoraksi ja kohti suoran olevaa jalkaa niin pitkälle kuin pääsette. Eikä tarvitse sitä miettiä kuinka pitkälle te siellä pääsette kumartamaan, vaan tärkeintä on se, että sitä liikettä tulee. Jokaisella on omat liikkuvuudet ja jokaisella on omat jäykkyydet, niin niitä tässä koitetaan helpottaa.
Siirrytään etureiden venytykseen. Laitetaan jalkaa sinne tuolin alle niin pitkälle kuin saadaan. Ja lähdetään sitten kallistamaan taaksepäin. Venytyksen pitäisi tuntua tuolla etureiden lonkan koukistusalueella pienenä kiristyksenä. Ja jos haluaa lisähaastetta, niin ojentaa vähän pakaroilla lantiota eteenpäin tai ajattelee, että kääntää häntää koipien väliin. Niin jos teillä olisi häntä, niin kääntäisitte sitä sinne koipien väliin. Silloin saatte lisää tuntumaa sinne etureiteen. Mikäli takareisi meinaa krampata tässä alla olevassa jalassa, niin painatte kevyesti varpaan kärkiä lattiaan, niin se saattaa auttaa siinä takareiden krampin tuntumassa. Hyvä. Ja toiselle puolelle sama juttu. Polvikoukkuun sinne tuolin alle. Ja taaksepäin kallistus. Korjaan asentoa. Noin. Sieltä kunnon venytykset. Ja eri parisia jalat ovat kaikilla, niin ei tarvitse sitä murehtia, että se on aina ihan normaali ilmiö. Hyvä. Sieltä sitten jalka pois. Siirrytään pakaravenytykseen. Toinen jalka toisen päälle. Jos tuntuu, ettei meinaa toinen jalka nousta siihen, niin on hyvä laittaa se alempi jalka vähän suoraksi. Sitten jalka siihen päälle niin hyvin kuin saa. Ja koukistaa sitä sen verran kuin pystyy. Se on venytys jo itsessään. Jos sen saa hyvin siihen päälle, niin otetaan vielä lisäksi pieni etukumara. Puolen vaihto. Sama juttu toisella jalalla. Jalka sinne toisen päälle. Kumarus eteenpäin. Otetaan sisäreiden venytys. Avataan jalkaa tuonne sivulle suoraksi niin kuin parhaimmiten saadaan. Ojennetaan vähän vartaloa. Ja kevyt kallistus kohti suorana olevaa jalkaa. Mitä siellä tuntuu sitten sisäreidessä vähän semmonen kireä lihas, joka menee sieltä polven ylikin jopa sinne säären ja pohkeen puolelle. Pieni pito tässä ja sitten toisen puolen puolelle. Hyvä, ja toinen jalka suoraksi. Sieltä sitten pieni pito sinne suoralle jalalle. Hyvä. Ja näin. Se on sillä selvä sitten niiden jalkalihasten osalta. Siirrytään vähän yläselän venytykseen. Laitetaan sormet ristiin, kämmenet ulospäin. Pyöristetään yläselkä. Keinutaan puolelta toiselle. Kevyesti. Yläselkä venyy lapa-alueiden alueelta. Hyvä. Siirrytään sieltä ryhdin kautta. Oikaistaan rintakehä. Otetaan lopuksi itsestämme haliote ja ravistetaan rennosti puolelta toiselle. Hölskyvällä liikkeellä heiluen. Hyvä. Ja viimeisenä harjoitteena otatte itsellenne mukavan istuma-asennon sieltä tuolista. Rento hyvä asento. Me tehdään 5 kertaa syvään sisään ja ulos hengitykset. Nenän kautta sisään. Ja suun kautta ulos.
Nyt pitäisi olla ihana, sopivasti väsynyt ja tehnyt olo. Kiitos teille kaikille tähän jumppaan osallistumisesta ja oikein mukavaa loppupäivää. Moi moi!